matkallaan Ruoholassa. Tulin tuolta Vuosaaresta tänne metrolla. Olin yötä siellä ja Elmo on tullut minibussin kyydissä. Lahdesta toivottavasti se on musta nyt kuvata. Ne on nyt Jätkäsaaressa odottamassa mua. Mä menen tästä sinne. Ja hyppään minibussin kyytiin ja sit mennään lähtöselvitykseen. Sitten laivaan. Väsyttääkö? Ei paljon. Tai sellainen, että on tässä kuitenkin ihan hyvin nukuttu viime aina, vaikka 5 oli toi herätys, mutta nuorena jakso. Mites toi aamupala? Oliko hyvä aamupala ja mitä söit? Ihan puurolla mentiin ja pari riisipiirakkaa siihen kylkeen, niin kyllä siellä jaksaa koko päivä pako. Mites tänään mäkeeni? Niin mitä odotat itsellesi? No, paljon hyviä juttuja on ollut nyt tässä keväällä. Tavataan, ettei yhtään hyppyä tulisi alle HS-pisteen koko reissulla. Että pitkiä hyppyjä ja kauniita alas tulee. No hienohan se on äijän kanssa olla reissu. Että paljon hyviä juttuja. Semmosta. Määränpäähän saavuttu. Joo. Millä fiiliksillä? Hyvä fiiliks, että lähden tätä pöntöä. En mä tiedä, nyt ei ole tänään elää. On hieno olla täällä, mutta mäkin hirvettä. Areeniin menos mäkeä ja kova tuuli on, mutta katsotaan mitä äijän käy. Ei päästy mäkeen ainakaan vielä, mutta nyt me odotellaan tässä 30 minuuttia ja katsotaan mikä on tilanne sitten. Mut vähän huonolta näyttää, että siellä on kuulemma 10 metriä sekunnissa tuulilla happia. Käytiin jo tornissa kamat päällä, mutta kukaan ei päässyt alas ja katsotaan päästäänkö tänään vielä mäkeen. Mitäs tässä näin kävi nyt? Kamat alas ja takas kämpille ja ei päästy mäkeen. Millä fiiliksillä? No, tänään oli vähän tämmönen päivä. Mäkihyppy, ulkoilmalaji. Ei näillä oikein maha mitään. Valmennusjohto päätti, että tänään ei hypätä ja tohon käli. Varmasti ihan oikein. Uusi päivä ja uusi yritys. Mennään nyt tosi aikaisin mäkeen, että ei tuulis niin paljon ja 3 tunnin reeni. Tuumme ensimmäinen treeni takana. Omia fiiliksiä tästä? No, vähän oli vaikea keli tos. Vähän meinaa tuulla täällä Viron maalla, mutta sai pari ihan hyvää hyppyä tohon.
tästä on ihan hyvä lähteä jatkaa. Kuumahan täällä, että kyllä tosi ihan hyvin pitää pitää nesteytyksestä huolta ja tällä. Mitäs iltapäivällä on vielä luvassa? No tossa 3 maison fysiikkatreeni. Te menette vissiin hiihtämään ja sitten illalla niin lähdetään hakemaan toista mäkireeniä. Virkistikö? Taas uimaa. Taas täällä taas. Heitin pienet voltit tuolla rullaradalla. Etäpä niinku rehelliset mielipiteet näistä mun suorituksista tälleen. On selvästi parantamisen varaa, mutta sehän on siinä se hyvä juttu, että voi vaan mennä ylös. On hyvä. Noin. No niin, ei päästy mäkeen nyt illallakaan kukaan. Ja tota, mulla on 2 hyppyä tällä leirillä. Monta sulla? 5. 5. Huomenna on viimeinen kokonainen päivä. Tota, vähän tuulinen hankaloittanut tätä, mutta... Näistä ei ota, kun mennään eteenpäin vaan. Näin se on. Vedin tosiaan naamalleen siellä ilman paitaa ihdi ja vedin sen meritähet asfalttiin ja tota... Ja sekin meni aika kehnosti se homma, mutta tota, nyt mennään pelailemaan futista ja uimaan ja huomenna taas uusi yritys mäen kanssa. Onko lisättävää? Hiljasta poika. Näin. Lähdetään uimaan. Illan pelit ja 3. uinti takana. Mikä on fiilis nyt tässä illalla? Kyllä on ihan hyvä päivä takana. Vähän jännittää, että tuleeko huomennakaan hypättyä just. Niin. Turhasta on tässä spekuloitu. Tämä on aika hyvä peli. Joo, tosiaan. Meikä teki voittomaali. Oli myös maalissa vähän aikaa. Päästin pari torjujen pari sellaista. Tahkottiin varmaan 60 minuuttinen peli siihen. Ja kyllä tuli niinku juostua jalat alta melkein iteltä. Että joo, piti ihan pelaa 2 suuntaan. Ja oli taistelu. Niin. Ja voitettiin vielä. Äijän maalilla. Niin. Ja peiku kauppaan. Niin nyt saatiin eka tällainen niin kuin oikeasti kunnon mäkiharjoitus tähän alle. Ja 7 hyppyä ja aloin ehkä ponnistamaankin tuolla jo ja alkoi tulee niinku alastulon puolelle noin hypyt. Heitä kommentit omasta treenistä. Hyvä. Oli ihan hyvä treeni, mutta aika kuuma kyllä. Non. Oli kuuma, oli ihan sairaan kuuma. Joo, melkein kuolin niinku kuumuuteen. Nostin katolle tossa treenin aikana. Sieltä tuli semmonen 7-7, että kelpo treeni, mutta vielä niin sanotusti montussa tilaa. Siellä sama. Aloin ponnistamaan ja avaan ylävartalolla, mutta ei tohon voi tyytyä. Kyllä tästä vielä parannetaan päivällä ja mennään eteenpäin. Päivän toinen mäkiharjoitus takana. 4 hyppyä tuli ja ihan hyvä reeni ja lähentelin jo sinistä viivaa ja ilmokin olisi lähennellyt, jos olisi päässyt vielä yhden. Kyllä lähennellyt punaista. Niin. Tosiaan tossa käytiin vielä iltapäivällä
sitten rullatreeni. Hiidettiin. Kauan me hiidettiin? Puolitoista tuntia vajaa, niin sellaista aika kevyttä vauhtia ei ollut ihan parasta poveria jaloissa. Ja sitten käytiin taas vaihteeksi uima. Sitten ui tuolla tälle erille enemmän kuin hypätty, mutta ja sitten vaan tultiin tähän kämpille ja ollaan pelaillut korttia tässä. Kohta sitten nukkumaan ja huomenna viimeinen päivä ja aamulla vielä mäkeä ja sitten lähdetään kotiin. Onko kommenttia päivästä? Hypyt hypättyi ja ei nyt tullut ihan sitä, mitä lähdettiin täältä hakemaan. Valitettavan vähäksi jäi hyppymäärä ja ei nyt sitä ihan sen laatuisiakaan kuin ehkä olisi toivonut. Mutta vähän oli vaikeeta, mutta kyllä mä sain parannettua tosi paljon hyppyä. Mutta mennään nyt suihkuun ja syömään ja lähdetään Tallinnaan. Aika uintileiriksen tää meni. Eihän tässä mitään, siis kivaahan täällä on ollut taas. Mutta väsyttää todella paljon. Ja nyt on vaan silleen, että tavallaan hyvä fiilis, että pääsee nukkumaan ja lepäämään. Lokakuussa tänne takas. Ja toivottavasti silloin saatais vähän parempi leiri. Tummessa on leiri. Leiri alkaa olla paketissa. Mikä on fiilikset tässä lähö hetkillä? Ihan hyvät fiilikset. Kuumahan täällä on. Ihan. Reissu alussa sanoit, että on hienoa lähteä duonkaan reissuun, niin oliko hieno reissu meidän kanssa? Joo, kyllähän ne jutut alkaa välillä vähän kyllästyttää, mutta sitten näistä kaikista selvitä. Nyt on saavuttu Lahteen. Millainen fiilis on tällä hetkellä? No, aika väsin. Tänään on tullut se tuo auto. Ihan kiitettävä määrä. Kiitos kun vierailit vlogille. Kiitos. Tästä jatketaan. Yeah. Kotiin saavuttu, tai siis mäille. Mikä on nyt päällimmäinen fiilis kropassa ja mielessä? Kehossa on ihan freesi fiilis. Varmasti jos lähtisi nyt tekemään jotain, niin ei lähtisi yhtään. Esim. Tonne. On mitään asiaa tonne myyttämättä. Niin, leirin aikana kyllä tuli sen verran rasitusta, että on ihan hyvä pitää nyt pientä lepoa. Dynamic Duo kiittää ja kuittaa. Ensimmäinen blogi oli tässä. Jatketaan heinäkuussa. Näin.